No niin, ja Dead Space. Saa luvan jatkua taas sen pitkästä aikaa. Mihinpäin mä olin menossa? Tonne noin. Kertais vähän roinaa, mä en muista, otiks mä näitä viimeksi. Kyllä mä kai otin, joo. Ok, mitäs toi mun inventori? Uusi ture siinä. Vittu, väärä nappi, pääsee myymään vähän. Kamaa sinne. Näin. Oho, 3 nodeekin ois. Se on ihan alright, alright. Vittu, väärä. Tänne näin. 10 000 olla tästä, ok. Ja tästä sama setti. Ok. Mitäs nää siirretään safeen? Olisiko se ihan näin vaan? Noin, sitten. Myydään nää nyt pois kanssa, noin. Tehdään vähän tilaa. Mitäs kaikkea mulla täällä on? Joo. Mitä mun pitäisi ostaa? Vois ostaa yhden medpackin. Ja ostetaan yksi nodekin ihan piruutta. Näin. Juu. Sitten vaan exittiä ja perkele. Näin. Sitten lähdetään rullaamaan. Mikäs toi mun panostilanne nyt oli? Aika paska. Mutta lähdetään sillä. Sillä liikenteeseen. Eikös mä ollut täällä jo? Ei. Vittu, sori. Perkele. Varmaan vikoja riamuorgiat, saatana. Mitäs mä teen? Tulkaa tänne vaan. No, kuolkaa nyt, saatana. Myö, mikä vittu? Kuole nyt, saatana. Perkele! Ai saata. I'm giving it my code, but it's not working. Lataa. Ui. Ammu. Mikä vittu siellä, kun näitä nyt tulee näin perkeleesti? Voi helvetti! Miks mä olin ihan jäässä, vittu? Perkele, näitä tulee! Mihin mä menen? Nyt ei jää enää tappaa. Yes. Perkele, niitä tulee. Did you make it? Shit, Isaac. Shit. Hey, take it easy. It's okay. No, it's not. I was right here this morning with a crew of 30 people. But we were overrun. And before I knew it, they transformed. I had to cut the arms and legs off my friends just to escape. So there's pieces of them still lying around here somewhere. Ellie, I know. I'm sorry. And here I am again. I've just walked one big fucking circle today.
We'll get through this. Let's figure out how to meet up. Right. There's a central hub in the main facility. Here are the coordinates. Ok. Oliks tää hissi vittu, missä mä äsken olin? Tää on ihan alright. Tää on chapter 8. Chaptereita viilisee. Tahtoisin päästä kauppakeskukseen. What the fuck? Tää oli taas ihan alright. Audiologi. Altinct, this is Caleb, xenogeologist from Langford Shift 1. There's something in the facility. We lost three of our crew and can't contact Shift 4. Here comes the transport. Everybody get ready in case there's more. We're abandoning our shift and heading back up. Everyone else is ordered to do the same. Toi on ihan alright. Ei tosiaankaan ole. Storetetaan nyt eka ja seivaillaan sitten vasta ballsäkit. Seeker rifle. Tää kuulostaisi ihan hauskalta. Niin toi on niinku sniperi. Mitä vittua mä tässä pelissä teen sniperilla? No toi on toi miinavehe, liekin heitin. Tää on sit se Forsegani, mikä oli aika jännä. Jännä laite. Joo, elikkä panoksia nyt vaan lisää, eikö niin? Näin, sitten näitä. Ostetaan yks tämmönen näin ja healthpackikin pitäisi ostaa. Pakko ostaa. Näin. Joo. Ei mitään. Lätään pois täältä. Pitäisikö mun ottaa safeista tommonen messi vielä ja nyt ollaan valmiita lähtemään. Toivottavasti mun ääni nyt kuuluu taas jotenkin kivasti. Hope so, yes. Ja jatketaan vielä yhden safe pointin verran. Otetaan tää. Node. Ha? Mitä? Oliko siellä healthi? Ui, kyllä. Käytetään mini healthi. Jep, pois. Mitä vittua? Mitä tässä niinku nyt tapahtuu? Äänen mä kyllä kuulin, mutta en osannut reagoida siihen. Juu, siellä on taas tommonen saatanan paskanimiä oikein. Et sä ikkunan läpi osaa tulla, et. Voi kun kivaa. Oho, okei, kyllä te osaatte tulla läpi. Perkele. Näpy. Oi perkele. Vittu. Perkele. Nyt ei mennyt ihan nappi. Ei ihan mennyt, joo.
Sinne meni healthit ja kaikki. Otetaan luottotykki. Healthi olisi ihan kiva saa. Oi perkele! Mene, mene! Juu, lopettakaa nyt tämmönen saatana. Turhapäiväinen paskaaja vaan tää. Tuleekohan ne paskalaiset nyt jostain? Jes, healthi ja... Okei, kyllä mä käyn sen paskakasan hoitamassa. Kuole, saatana! Helttiako? Kiitos, kyllä. Ja se maistuis. Ei niin, ei. En minä vain saa. Tätä on tää. Ui, prkkyly. Joo, juu, juurikin näin. Turn me up, turn me up, tiri. Mä haluun healthia, saatana. Moro. The door is jammed. This must be the last stand for what was left down here. Yes. No. The circuits are fried. They must have fused the panel trying to keep those things out. There's gotta be another way in. The only other way is through the processing plant. But it's not meant for human traffic. Step boy. I think I can stop it from here though. All right. Do it. Shut down. You want me to follow the steps? I want to gather straws. I'll be there soon. Juu. Pelaatin nyt tähän asti ja... Ja seuraavaksi mennään pelaa multiplayeri. Okei, ja Dead Space jatkuu vielä tässä. Vähän matkaa. Niin joo, tonne päin me oltiin lähössäkin. Hetkonen, kurkataas noi. Pentsi. Store, aha. No pentsiä mä nyt tässä enimmäkseen tarvis, että... Mennään eteenpäin ja etsitään käsiimmin pentsi. Mutta luulenpa vaan, että... Saamme käsiimmin jotain. Vaan siellä on pentsi. Oi perkele! No niin! Juokse, Aisakki! Kuole, kusipää. Kuole! Duu. Ahaha. Mitäs mä osasin katton arvata?
koska mä vaan tiedän nää jutut. Hyvällä paikkaa pentsikin perkele. Keskellä vitun alla älämölöä. 6. Näin, jees. Noin. Tuo on aika ok, mennään taaksepäin. Mitäs lainkaan niin? Joo. Mitä rigiin sais? Javelin pyssy. Hetkonen. Pistetäänpä näin. No hyvä, kun on tuota kapasiteettia, niin saa näihin vehkeisiin ihan normaalisti siis enemmän panoksia. Ja sitten ne ei vielä tuo vitu inventori sinne panokset sitten aina pelkästään niin paljon tilaa. Mikä on heille vetin hyvä homma. Voi perkelee. Otetaan luottotykki silti. I think I've hit a dead end. Looks like some kind of venting system up ahead. Right. Manually shutting down the plant throws all the pressure valves in place. You'll need to find a way to force it open. You okay? Onks täällä mitään? Missään? Okei, okay, no niin. Pitäis mun tampua nää paskaks vaan? Niinkö? Eikö niin? Okei, katsotaas nyt vähän tarkemmin. No. Mennään tänne vähän matkan päähän. Tää nyt näyttää pelottavasti, että tää räjähtää. Mä mietin, että onks noin semmosia, josta lähtee semmonen suihku perseestä. Vai mimmonen tuo on? Pitäis mun liikuttaa jotta en mä tiedä vittu. Okei. Okay. Perkele! Se oli aika nopea. Nopea idea. Veikkaus. Ei mitään käry, missä mä oon. Ahaha! Joo, ja uskoakseni mun pitää mennä tänne. Älä osu mihinkään. Ohoho. Varovasti. Yes. Perkele. Saatana paskala tänne. Näin. Jee. Yeah. Okei, okay, tossa on ku tommonen.
Okei, ja mitäs sitten? No ideahan nyt on aika se simppeli. No niin, mene. Yes. Yes. Paskala ja saatana. Die. Okei, loppuu tästäkin panokset. Kuinka kivaa. Ellie, can't you shut these things off? No, somehow Tideman declared me dead in the system. Now my codes don't work anymore. You're kidding. Oh shit, something's coming. Strauss, no. Help me with the door. I need you to see him. I need you to follow the steps. What? No, just shut up and help me. God damn it. Oi perse. Elli. Ah! Du. I can see you. Die, motherfucker. Ah! Ah! No ne. Panoksii. Hetkonen, tässä on tämmönen. Mä oon nyt ihan sekasin, että miten päin täällä edes kuuluis olla. Aha. Pakkia. Vielä tää ihan varovasti vaan tohon noin, niin. Mennään äkkiä suoraan. Mene. Juu, rektumihan se siellä. Oi niin. Kivaa. Täytyis mä toivottavasti mennä tuhoon tommonen rektumi. Mene. Oi vittu, vaihda asetta, saatana. Siis mitä vittua? Lennä turvaan. Vittu. Juu, mulla ei ole healthia enempää. Hyvä se rifle olisi ollut sittenkin, niin. Ja nyt ne tuli tänne asti. Mitä vittua? Heattia, jes! Mulla on varmaan vähän väärä taktiikka. Tuhoutuksen. Ilmeisesti. Mä vihaan noita rektumeita. Lennä. Yes, äkkiä. Helvetin iso rektumi. Nopeasti. Are you guys okay? No, not really. Step three, Ellie. Jump! Throw the door! No. I'm off, I think I'm close.
Olen jo lähellä. Sininen huone. Perkele. They all dead. Oh, da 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 da. Yllättäen, kun mä oon juuri ollut tässä. Oh, hyvä. Glad to see you've got all your parts. You alright? Yeah. There are four steps. No thanks to Twitchy here. One, two, three, four. Step four. Show me. Jesus, Strauss. Okay? It's getting worse. What is step four? Who will be waiting? If the screws. If the needle. She'll be waiting. He's not gonna make it. We gotta keep moving. There's an industrial transport upstairs. Runs on the same spoke as the commuter train. Step. Should get us to government sector. One of us will have to deploy it from the gearhouse. Still asking. Stay here and I'll try to get him on his feet. She'll be waiting. Pidäkin niinku läheiseen kontaktiin näitten tyyppien, joka ei ikinä ennen päässy. Jei, kuinka mukavaa. Mikäs siellä törröttää? Perkele. Otetaan vielä kaapit ja luukut ja... Sitten tallennetaan ja... Jäädään tähän, eikö niin? Jep, morjes. Joo, jatketaas vielä tätä Dead Spacea yhden Save Stationin verran eteenpäin. Jos nyt porukka miettii, että minkä takia mä pelaan yksilain kerralla enemmän, niin... Syyny on ihan simppeli, että ei niinku hermot sillain kestä, että... Pienessä pätkissä... kato chapter 9. Pienessä pätkissä tää on paljon hauskempaa ja... Ja pidempään sä pelaa tätä putkea, niin... Niin, tää ei oo niin pelottava enää. Ohoho! Missä? Die! Eikö? Roiku siinä, saatana. Vittu mä oon hyvä. Suoraan hännästä, saatana. Alright, mulla ei oo panoksia nyt sen näköjään ihan hirveesti. Tai eihän se. Meitä on ikinä haitannu. No, se nyt roikkuu siellä. Kuis roikkuu. Tää vittua. Ole hiljaa. Hullu ämmä. Ohoho! Perkele. Otetaan yks piikkimessi. Perkele vauvat. Mä vihaan tätä. Vihaan tätä niin perkeleesti, saatana. Patruunat loppuu. Pikku hiljaa. No lisää tuli vähän. Jokunen patruuna. Voisi niitä aina olla tietty enemmänkin. Kurkataas nopeasti. Yksi node meikäläisellä. Sieltäkö tulee niin? Kuka sieltä tulee? Vauva paska.
Die! Joo, no niin. Vihdosta viimein Store. Juupajuu, Larkimed Packia, pelit ja vehkeet. Uhuhui, siinähän sitä oiskin. Tästä nyt ostas, jees. Joo, ja paussi.